Päivää. Kattokaa kun täällä on matokkia. Mutta tiedätte sitten mitä täällä nyt on. Tää on ilman pressua ollut tässä päivän. Niin tää on ihan keltainen. Mulla on yksi laatikko hukassa tuolla. Ei ole mainosyhteistyö mikään. Fixaa.fi. Sieltä löysin osan. Yllätyin. Katsotaan tänne. Ne tuli aika sukkelaankin. Katsotaan tämä. Täältä pitäisi löytyä. Tadadadää. Jestas tää on nyt riitepölyssä kaikki. Tää on oikein sen paperiin. Tää on ku... Ai että. Täällä. Kattokaa missä se on tehty. Niin. Taiwan. Täältä löytyy tällainen mötikkä. Tässä. Elikkä ton rimmin rele. Solenoidi. Mitä nyt sanaa halutaan tässä kohtaa käyttää. Ohjaa sähkömoottoria rimmillä. Vanha alkuperäinen on tässä. Ja niin kuin näkyy. Ihan on samanlainen. Ja tästä oli ruostunut toi ohjauksen piuha, herätteen piuhan liitin mennyt irti poikki katki. Ei toiminut toi trimmi kun yhteen suuntaan. Laitetaan tää paikalleen. Ja nyt kun mä istun tänne, niin mä oon ihan keltainen kohta. Jestas täällä on siitä paljon. Ja sitten meillä on tuossa, siis tämä on mulla tässä omassa pihassa nyt, otettiin tää mökiltä kyytiin. Siihen veti joku banaanit pyörällä. Mökiltä kyytiin kärryllä ja siinä se meni näin. Se lähti siitä ihan mukavasti, mutta siis tämmönen rullilla oleva kärry, niin joo, meneehän se siihen sillain, jos rullat on kunnossa kivasti. Mutta se on aina niiden rullien kanssa säätämistä. Joo. Mutta joo. Hyvin kaikki meni sitten kumminkin. Ja niin otin sen tähän näin, kun teen tässä loppusiivouksen ja sovitan sen vanhan pressun tähän nyt siksi aikaa, kun saamme uuden tähän. Ja sitten tässä on kaikkea pientä, niin mä kerkiän tätä tässä näin vähän laittelemaan. Kaikkea tuusaan tän kanssa. Ja niin muutama säätökorjausjuttu. Tommosia, tossa on yksi 90. Marineri Merkuru Yamaha ja sitten on tulossa jotain muitakin siihen säätöihin. Tää ei tosiaan olisi paljostakin enää. Kaivoin Vevorin jääkaapinkin, se tuodaan tänne. Ja niin. Vielä tarvii lämmityslaitteeseen se jälkijäähdytysanturi sinne. Taikka lämpöanturi se on, sehän valvoo sitä systeemiä, niin se tarvii sinne. Se on mulla täällä jossain, missä se on? Tuossa. Tämmönen kikkare. Tien näyttänytkin varmaan. Ja niin. Semmosta. Kärryyn pistää valot kuntoon. On pari liitintä vähän hapettunut, niin voidaan niistäkin jutella vähän noista kärryn valoista. Voin siitä sen verran pohjustaa, että kun tällainenkin vene ja tämmöisellä kärryllä ja nämä vähän isommat veneet, niin ne on pakko painaa tonne veteen ja syvälle. Ja niin, noita kärryn valoja. Kun on tässä niin kuin ihan pari kertaa dipannut elämän aikana näitä kärryjä tonne veteen, niin ihan noi hehkulampuilla olevat valot, niin ne saa kestää ihan loistavasti, vaikka niitä kastelee. Painaa tonne lamppuihin pohjaan reijät, että se vesi pääsee sieltä pois. Ja sitten pistää sinne huolella vaseliinia sinne liittimiin,
lampun kantoihin ja välillä katsoo, että siellä on sitä, niin ei ne mene oikeastaan ikinä miksikään. Ja muistaa hehkulampun, niin ottaa sen pistokkeen irti hyvissä ajoin, ettei se lamppu saa sitä lämpösokkia, silloin se mossahtaa se lamppu, se hajoaa, räjähtää. Niin sen kun pitää huolen, että niissä ei vesi pesi ja siellä on vaseliinia, niin ne toimii. Ja jos jotain jännittää ne laakerit, niin vetäkää niihin nipat ja painakaa aina silloin tälle vaseliinia sisään, niin ei ne vesisateessakaan rikki mene. Ei ne mene siinä laskussakaan. Ja jos siellä rasvaa siellä laakerissa, niin se vesi ja vaseliini ja rasva, niin ne ei niin kuin oikein tykkää toisistaan, ne erkanee tavallaan. Joo. Mä laitan ton paikalleen, näytän jotain, se on vähän tuo hankalassa paikassa, niin katsotaan sitten tästä kuinka nämä nyt toimii, kun mä oon sitä puhunut, että kun tässä on niinku 2 laitetta tavallaan. Ja onkin. Menemme tuon. No aurinko tuli. Siellähän se lymyää. Katsotaan kuinka me tänne mahdutaan. Ja mulla on täällä vielä tosiaan tämä vaihdekaapeli on vielä täällä. Se teline tulee tonne koneen perälle, tonne semmonen systeemi. Näytän siitä jonkun pätkän, mä oon kai näyttänyt sen kun se purettiin. Ja toi bensaletkun pätkä, vaihdan sen vielä uuteen. Sitten tarvii toi filtteri, en tiedä näkyykö se edes kuvissa nyt. Ei näy. Katsotaan, mä näytän. Tuo. Pitää tehdä uudet reijät, nostaa vähän ylemmäs, niin sen saa vaihdettuakin joskus. Oho, väärä suunta. Mennään tuonne. Niin, katsokaas hyvät ihmiset, kun tämähän on nyt ala-asennossa, eli se on, vetolaite on trimmattu nyt yläasentoon. Tuolta puuttuu vielä ruuveja, älkää keskittykö niihin vaihdetaan tiivisteet, kun siellä on käyty ja katsottu, että siellä kaikki kondiksessa, tuolta tippasee vettä. Tarvii tutkia, mikä siellä on. No mutta kumminkin. Niin tämähän liikkuu tästä ylös ja alas. Ja sillä se trimmaa vetolaitetta. Niin se tarvii nyt sen releensä, että se toimii. Se menee alas, mutta se ei noussut ylös. Ja ne trimmireleet on tuolla koneen kyljessä. Te ette näe sinne mitään. Sieltä on virrat pois nyt joka paikasta. Minä rustaan tän sinne paikalle ja katsotaan sitten, saadaanko se toimiin. Elikkä mesta on niinku passagerare, niin se on täällä. Tuo. Ja. Niin siellä on vielä toi vanha piuhakin tollain. Se mikä hajos, niin se on se tää napa vielä siellä johdossa kiinni. Minä revin sen sieltä nyt. Te ette näe mitään muuta kuin mun selkää, kun mä menen tonne ja mä en kameraa sinne rupea änkeen. Siellähän se olisi nyt rimmin rele. Ja siis toimii näin. Täältä kahvasta, kun rimmataan konetta, niin kuin perämoottoria tai vetolaitetta konsanaan, niin toimiikin näin. Ylös ja alas. Elikkä nyt keula laskee veneestä, vetolaite menee alaspäin ja nyt se nousee. Ja keula nousee veneestä. Up and down, näin. Tällainen systeemi. Elikäs hän poikkeaa ratkasultaan ihan pikkusen, mutta tekee ihan saman asian. Ja sitten se toinen nappula, käydään kattoon sekin. Siinähän se on. Minä kiipeen sinne ja näytän teitille. Elikkä nyt trimmataan. Noin. Ja sitten, jos tarvii saada vetolaite ylös. No, herää.
Näin. Tällainen se menee. Noin. Semmonen systeemi. Sellainen se on. Se peli. Se peli. Mitähän sitten? Mä rupeen tiivistelemään tuolta nyt noin. Se tarkistin tosta niin koneen toi yksi vesiletku. Siinä on pikkusen varmaan ruoste mennyt sinne väliin, kun se on seissyt. Kun on valurautaa kaikki. Tiivisteet vaihdella noihin ja lyödään siihen vettä ja vaihdan tuon yhden pensaletku. Paljekumi paikalle ja rupeen tappeleen sinne sen ton vaihdesysteemin. Eli se tuli, on näyttänyt tämänkin, niin se, tässä nyt on kaikkea muutakin, mutta ne vaijerit tulee tänne. Ja sitten tuolla on vielä semmonen levy ja tuohon on yksi osa semmonen muovisydämi vielä tähän kikkareeseen. Yksi nappi. Se on tuosta otsaanlyöntipaneelista yksi nappi tuossa. Joo, mä rupeen sen kanssa nyt taistelemaan. Mä voin siitäkin jotain kuvailla, mutta tää oli tämmönen rimmin korjaus. Vielä siellä on vähän noissa semmoista, tästä nousee ja laskee se. Ei aina ihan ekalla lähde nousee sieltä, mutta sielläkin vähän releissä jotain, mutta onneksi niitä releitä saa. Eli täällä on niinku tuplat noita releitä. Toi oli mittarivalot niin kuin pitää, nekin pitää saada sammuksiin kun pimeällä ajetaan, ettei ne häiritse näkyvyyttä. Pitää olla pilkkosen pimeätä. Ja sitten katsotaan, muistatte siellä, jotka olette seurailleet näitä mun höpinöitä, niin aloitettiin semmonen ensimmäinen veneeni-sarja. No sitä venettähän ei ole enää olemassa, tai on se olemassa, mutta niin se jäi niin kuin vähän kesken, niin kuin varmaan olette huomannut. Niin tehdään se sama, otetaan tää mannekiiniksi ja lähdetään ihan alusta liikkeelle. Tässähän on hyvä esimerkki sille. Niin kuvaillaan semmonen muutama jakso siitä pätkä, että siitä veneen hankinnasta ja kaikesta, että mitä pitäisi ottaa vähän huomioon ja mihin tarkoitukseen ja sitten vähän sitä kuinka tuo vesillä pitäisi käyttäytyä ja kulkea ja olla ynnä muuta. Siinä noita kännykkänavigointisovelluksia, niitäkin on tusina ja erilaisia ja tietenkin pitää olla se paperikartta, että kun tekniikka pettää, niin opetella käyttämään kompasseja, tuntee ne merkit ja systeemit ja kaikkea semmoista. Minkälainen vene pitää, mitkä valot siinä kuuluu olla. Kaikenlaista. Ei mentäisi tuo ihan tietämättöminä. Tässä tapauksessa tieto ei lisää tuskaa. Mutta joo. Mä rupeen rasvaan paikkoja ja tiivistelee ja koekäyttelee vielä. Ja tankin anturikin on muuten kalibroitiin sillain, että nyt se näyttää suurin piirtein oikein. Joo, kyllä. Hyvä. Palataan asiaan taas. En osaa sanoa mitä on seuraavaksi luvassa, mutta tehdään taas jotain kun tästä jouetaan. Hei hei.